Oikein hyvää huomenta, tervetuloa Roodokselle. Mä en tiedä kuuluuko hirveästi, kun tuolla alhaalla välillä sahataan jotain palmua puistossa. Mutta mä oon täällä meidän parvekkeella ja kello on vähän yli 8. Mä ollaan kohta lähdössä aamiaiselle, sen takia mun on aamiaismekko. Fun fact, mulla kehittyi vuosi sitten äitin kanssa reissussa semmonen, että mun pitää olla aamiaismekko. Et jos me ollaan hotellissa ja meillä on aamia, niin mun pitää olla kuin semmonen mekko, mitä mä käytän aina siellä aamiaisella. Mutta me ollaan siis kohta lähdössä syömään ja sitten sen jälkeen tänään on luvassa aika paljon kävelyä. Me mennään vanhaan kaupunkiin ja sitten ehkä vähän ostoksille. Ja katsotaan mitä muuta me keksitään. Mä otan teidät tänään mukaan. Täällä on tänään vähän pilvisempää, mutta se on itse asiassa ihan hyvä vaan, mutta silti tosi kuuma nyt jo. Et me ollaan ollut täällä 1 kokonainen päivä ja 1 vajaapäivä ennen tätä, niin me ollaan lähinnä käytetty ne auringonottoa semmoiseen rentoutumiseen, että tänään sitten ehkä vähän enemmän tekemistä, niin sen takia mä ajattelin kuvata videon. Mutta nyt mennään. Kohta mennään tonne, tuollaiselle sightseeing-juna-ajelulle. Now we are to the old city and the gate of freedom. Vettä. Summer rain. Kauhean usva nyt vaan mun To the left and down is the Ixia beach and the Aliso city. And to the corner of the island, you can see the airport of Rhodes, the Agoras. Nyt sadekaan yltyy, me tultiin tähän tämmöiseen leipomopaikkaan juomaan kahvit, äiti jo kahvit ja sitten mä otin tämmösen jonkun takeaway, koska mä en tiennyt, että se on. Mä otin jonkun tämmösen croissanttileivoksen ja sitten jälkeen mennään varmaan ostokseen. Jaas. 5 minuutin välein vaihtuu, että sataako vai paistaa aurinko, ihan kuin olisi koton. Tää on niin kuin joku ruokapuisto, mihin me tultiin. Spagettikin voisi olla hyvä, mutta toisaalta jos nyt on... Kalimera. Kalimera. Something to drink? Yes. I'd like to have Mythos. But small one, if you have. Yes. Thank you. And I will take sparkling water. Siis mun hiukset menee niin pörrösiksi tässä ja sit katon ihan tämmöset. Toin äitin kanssa lomalle ja nyt se vaan lukee. Me tilattiin alkupalaksi pitaleipää ja tzatziki. Täällä on niin hyvää tzatziki, että syödään sitä tyyli joka päivä. No. Vähän erinäköistä kuin jossain omassa lähipuistossa. Niin me löydettiin tämmönen ihan upea paikka tässä ruokapaikalla lähellä, tämmönen puisto. Tästä näkee siis ilman mitään estettä. Tää on kyllä ehkä samaan aikaan vähän pelottava. Mutta tästä näkee suoraan tonne vanhan kaupungin linnaan. Ihanen näköistä. Mut sitten on myös tämmönen, että tästä putoo niinku suoraan, jos putoo. Tai mä en ole ihan varma, onko tuo linna vanhan kaupungin, mutta nämä muurit ainakin on sen näköisiä, että nämä on ollut tässä hetken aikaa. Mutta tää on tosi hieno. Ihana tuo 12 ihan pientä poikaa, kun toinen soittaa haitaria ja sitten ne laulaa. How cute.
Vihdoin. Nyt me ollaan käyty suihkussa ja ruvetaan vähän laittautumaan. Meillä on aina yleensä tapana tällä, että sit iltaa, kun mennään viettää tai siis syömään illalla, niin sit me käydään suihkussa ja vähän laitetaan ehkä niinku paremmat vaatteet tai silleen. Ja mä ajattelin, että tänään vois mennä katsoa auringonlaskua, koska siellä on ollut vähän pilvinen päivä, niin yleensä kun on pilviä, niin on hieno auringonlasku. Niin me ruvetaan nyt vähän meikkaamaan ja laittautumaan ja sitten mennään rannalle ja syömään. Ei me tultukaan ihan auringonlaskuun, koska me mennään syömään ja me ei ehditä enää sen jälkeen auringonlaskuun. Meillä on nyt hirveän aikaa, me tultiin nopea käymään tässä rannalla katsoa muuten. Täällä on aurinko niin kuin melkein laskemassa. Ihana lämmin, vielä semmonen lepposa pieni tuuli. Olisiko ihan viisaampi käydä paljon ilon tässä koko ajan. Ihana lämmin hiekka jalkojen alla. Mä vaikutan jotenkin niin joka kerta yhtä amazed siitä, että täällä on lämmin. Tää on nyt siis tämmöisen kivisemmän rannalla, sen takia täällä on tämmösiä isoja kiviä, että sitten tuolla päin on niinku semmonen kunnon hiekkaranta. Me tultiin nyt tähän. Tää olisi meidän hotelli edes. Eikä me ehkä tajuttu, että tää on tää ranta. Mut silti ihana. Vesi ei oo edes kauhean kylmää. Mä ajattelin huomenna, että voidaan mennä uimaan mereen. Tonne mennään syömään, jos mahdutaan. Tulikin vähän isompi annos kuin oletin, mutta äidol kanssa. Näyttää tosi hyvältä noin. Nyt illan aktiviteettina. Oli ensimmäinen drinkki, mitä mä oon niinku maistanut kunnolla tämän maiston pari päivää sitten. Ja mistä mä oikein tykkään piña colada, koska mä tykkään niin paljon kokoksesta ja ananaksesta. Nyt ihan loman kunniauksesta, mistä palataan vähän kotiin. Ostettiin uudet Rhodos-kortit. Nyt on siis tullut hämärä ja me tultiin takaisin tänne hotellille tuolta. Ja musta tuntuu, että tää siis kuumuus väsyttää niin paljon, että mä oon joka ilta 9 ihan valmis mennä nukkuun, niin me tullaan sille aika aikaisin tänne huoneeseen. Mutta se on taas tosi kiva makoilla täällä. Ja sit kun tää huoneessa on tosi hyvä wifi, täällä hotellissa on niin ilmainen wifi ja sit se yltää tänne huoneeseen asti tosi hyvin, niin täällä on kiva silleen, että voi istuskella ja katsoa somea ja vähän silleen niin kuin olla yhteydessä Suomeen ja niin edespäin. Ja sitten jaksaa aamulla herätäkin vähän aikaisemmin. Huomenna meillä on taas auringonottopäivä. Tänään osui kyllä tosi hyvään kohtaan tämmönen vähän niin kuin sateisempi ja pilvisempi päivä, koska meillä ei ollut tarkoitus ottaa aurinkoa. Mutta mä kuvaan kyllä varmaan joku toinenkin päivävideo, niin näette sitten sitä, kun oikeasti täällä paistaa niin kuin aurinko ihan pilvettömältä. Taivaan on ihan älyttömän kuuma, niin kuin oli tänäänkin kuuma ja on edelleen. Tosi kuuma, mutta lämmin. Jotenkin tosi ihanaa. Mä oon katsonut Suomen säätiedotuksia silloin jotain 16 astetta, kun me tullaan takaisin. Jee. Mut joo, mä ajattelin tosiaan lopettaa tämän päivän nyt tähän. Kiitos tosi paljon, kun katsoit tämän videon ja olit mukana täällä tänään. Pistä peukku ylös ja muista kanava. Ja me nähdään taas seuraavassa videossa. Moikka!